Tervetuloa uuden videon pariin, minulle Hakkuri ja pää mukana ja MR Jupe, se pelataan Hunger Games ja jippii. Oi jees, ja mä saan hyvän aloituspaikan. Lähdetäänkö sinne sun taakse? No okei. Okay. Mäkin saan ihan semmi aloituspaika, ei mikään paras, mut mä otan tota keskellä olevaa, ku... Oi, stone! Mulla oli stone swordi inävissä! Meikä sai iron chestplatein ja kivikirveen. Nyt, mä en kerro missä mä menin. Aa, vuoden akse. Onko sä tosissas? Mitä? Älä pi... Ei, noin opot pieksi mut. Huono matsi, mä jatkan kuvaamista kohta. Oisitpa nähnyt ton meikä. Meikä vaan se jonkun silleen, hups. Anteeks. Missä sä oot? Alhaalla. Verstö hakkureba, siinä hakkureba. Joo, GG. Mä spektaan sua nyt tässä, kun sä spektasit äsken, niin mun on bugi. Tota, Tuo mun se rassekaveri, jonka kanssa me pelattiin, niin sen kanssa kun spektaa, no se vaan liivaa pelistä. Sanooks, et se alkaa spektaa? Ei kun se vaan liivaa. What? Ei jollain ei... Se on tyhmä tyyppi. Älä hauku rassea. Mut mä katon sua. Aika varmasti menee. Ai se! Sama Watch Dogs, mikä nyt olikaan. It's the boy. Nyt on jopa mahikset voittaa tää peli, jos mä näen oikein. Joo, ei ole. Siis mitä, sanoinko mä jotain vahingossa? Hei, täällä on chesti täällä, mene taaksepäin vähän. Kuka siellä on? Kaivotyyppi. Sieltä pääsee aika hepsaisesti pois. Miten? Vaan painaa tosta. Taittaa ton alas ton tämmösen, mikä on nää luukun ottaa alas, niin sieltä pääsee. Me ei vaan mähinää. Me mähisen nyt sen kaa. Hei kun se... Vitsi oot tosissas. En mä sitten tuu sinne sun. Sitten se oikeas lähtee pois sieltä. Onko se tosissaan? Kuinka nuumii tollasta käytöstä? Hei, älä. Ei mollata. No mollata, kun hei, mä käyn kuitenkin tappaa se. No niin, no se on nuumi, kun sä tapat se. Voisit sä kuolla, kun mäkin halusin pelata. Mutta pitkästä aikaa video mäkin teen. Meikällä tuli toissa päivänä muistaaksen. Aurinko paistaa just silmään ikkunasta. Paistaako siellä aurinko? Joo. Meillä paistaa ilta aurinko. Aha, se on takaa tulee tyyppi. Sillä on kivisvordi. Ja sillä on aika hyvää kamaa. Joo, sä päihität se. Paitsi sun koira ei tee yhtään mitään. Koira, tule tänne! Jos toi pieksäs niin aikaa... Oho, GG! Mut mulla meni paremmin toi viime matsi, koska mä tapoin aika monta. Sen tiiminkin mä vaan rektasin. Mut sitten Diamond jätkä tulee vastaan. Rip. Ei sulla ollut mitään. Se vaan päihitti sut. Se vaan pisteli sut. Mut mulla olisi ollut chance, jos mulla olisi ollut se enchantatun. Toi äskenenkin oli aika getrekt. Mut joo niin. No sä sait sotit sä se stone swordi siitä. No kato, mikä mulla on kädessä? Teko. Missä suplidroppi on? Sulla on semmonen aikuisten lelu kädessä. Mä tiedän, älä yritä valehella. Kato, kun minä oon sun setä ja minä tiedän kaiken. Se suplidroppi ei kyllä näytä tulevan kovin lähelle, koska mun renderi on niin surke, että mä en näe sitä edes. Ei, hitto, tää on tää. Se on täällä! Se on täällä spavnilla. Tuu tänne äkki. Joo. Jos tää tyyppi... Ei sitten. Tää vaan juoksee mua karkuun, vaikka menis jahtaa sitä. Oikeesti me en nyt tuu tänne äkkiä. Joo, sä et saa sitä. Supleita tulee jo. Mut täällä ei oo tyyppeikää. Kato missä meikä on jo. Joo, sä kerkeet. Aa, nyt äkkiä se tulee jo. Onks siin ketään? Mä spektaan. Tuolla on tyyppi. No ota se nyt vaan eka. Nyt se tulee. Ota se. Ei ku älä päästä sitä. Onko se vähän noobi? Oho, get wrecked. Sillä oli yksi diamondi.
Mitä tuli? Tällaista ihan jeeskamaa. Ja sillä oli diamondia. Meikä sai myös paremman miakan. Minkä? Airon. Mä katsoin, että sun koira hyppäs laavaa. No sitähän se tekee. Miksi et sä säästänyt sitä player trackeria? Mä sain sen. Älä tui nyt sen. No. No. Okei. Okay. Ai kuka on ilkeä? Okei. Okay. Kävitkö saunassa? Kävitkö saunassa? No ei kylpyssä. Ai kylpyssä. Okei, okay, metsä nyt pois. Mä en oo käynyt kylpyssä. Mä en oo niin retardita kuin tämä. Kuka on kutukun? Alisa, metkö nyt pois? No. Okei. Okay. Meneekö tää YouTube? Joo, tää meni. Olisiko tää ihan mukava? Rilli! Metkö nyt pois? Hei, täällä on mun ruumis täällä alhaalla. Tuu katto. Täällä on mun ruumis! Mä näen mun ruumiin! Tuu tänne alas, tuu tänne reikään, eikö mä näet mun ruumi? Mä löysin Enchant Tablein. Where you are. Aa, sä? Mä käyn kattoo vähän sun chancei voittaa. Tää on aika rip. Joo, täällä on tämmönen, ei kun ei ookaan tiimi. Täällä yhdellä afkaa. Ja se, joo, sulla on aika iso, täällä toisella vaan litherkamaa. Sit tällä on, täällä, joo, se, täällä on kaksi tyyppiä, joilla on litherkamaa, mutta sillä on en... melkäällä keppiä. On mulla keppi. Mikä, miekka? No arvaa, mikäköhän on parempi kuin rautamiekka? Diamondi. No ehkä. Mistä täällä on crafting table? Muuten täällä... Tossa on crafting table. Täällä on tota, myös tämmönen tyyppi, jolla on aika hyvä kamaa, mutta sä oot aika lailla voittanut tän. Koska ei meikä on... saa tästä ensanttattua tämän timanttimiakan. Joo, nyt täällä on kyllä aika hyvää kamaa näillä tyypeillä. Joku niveljalka. Tai aika niinku siis surkeet, mut siis silleen. Mä sain jonkun niveljalkaisen. Mä sitä käytä. Tääkin on parempi tää rahoittaminen. Mikä sulle tuli? Sitten joku niveljalkaista. Ootsä... Mikä sulla on? Sharpness ykönen? Joo, tässä rautamiekas. Joo, tän sä oot pieksänyt. Au! Jos sä tälle hävit, arva kuinka mä haukun sua. No niin hyvä. Sun pitää enää se yksi tyyppi tappaa. Se on tosi lähellä spavnia. Älä vaan sano, että se kuolee rajoihin. Sano, että se kuolee. Joo, se kuolee. Onko tää niin nobo? Onko? No, kyllä se aika lailla... Se jäi trappii. Eikö se pääs pois? Et onks tää on se sama tyyppi, jonka kanssa me tapeltiin, muistakko? Tai mä tappelin. Joo, se kuolee kai rajoin. Eiku ei kuolekaan, nyt se lähtee pakkoon, kun se luuttais chestiin. Meikä saa suplitropin. Mihin se tulee? Tähän. Meikä heittää tän timanttimiekan. Nyt silleen toivon, että bändikam ei tästä taas samaa juttu. Katsotaan se. Se on tosi lähellä se toinen tyyppi, tai aika lähellä. Mut silleen ei oo niinku hyvää skamaa. Ja sun ei kannata riskeerää, koska... Et sä hae tota. En vai mä. Hae toi supli, sä voit saada siellä niinku paljon parempaa kamaa. Meikä. Joo, sääre. Kuinka nobo tää? Sama kysy sut yhtä juttu. Ai että voitanko mä tämän vai häviä? Kiitos kun katsoit videon, niin muistathan tykätä videosta ja... Joo, mä vihdoinkin tuli tällainen voittovideo. Älkää toivottavasti ette häirinnyt tuosta kun pikkusisko tuli, mutta oikeesti kiitän todella paljon. Hei, kuvataanko täällä tässä nyt vielä yksi? Älä lefta. Mutta oikeesti kiitos. Se olisi moro tästä videosta, eli moro. Mä jatkan.